Uppopallo on tämmöisessä esimerkiksi hyppyaltaassa pelattava pallopeli ja sitä pelataan tuolla veden alla. Henkeä pidätellen niin viedään tämmönen pallo vastustajan koriin. Tämä on raskas laji, tuolla veden alla hengästyy, mutta ei pysty hengittämään samalla. Tämä on maailman kovin laji. Eli yhdellä hengenvedolla. Kerrallaan 6 pelaajaa vedessä ja saman verran on sitten vaihtomiehiä rannalla odottamassa ja siinä saa vaihtaa sitten koko ajan niin paljon kuin kerkee. Ja vedessä on 2 tuomaria, jotka siis sukeltaa siellä myöskin ja sitten on 1 maatuomari vielä pinnalla. Maapelipaikkaa pelaa 2 pelaajaa, jotka sitten vuorottelee siinä. Toinen on pinnassa lepäämässä kun toinen sukeltaa ja sitten vuorotellaan siinä niin pinnan ja pohjan välissä. Siinä makaa maalivahti korin päällä ja puolustaja vielä siinä korin edessä, jotta puolustaja työntää jaloillaan sitten näitä vastustajia pois edestä. Hakataan nyrkkiä tuolla kämmeneen, niin se kuuluu semmoisena napsutuksena tuolla veden alla ja se tarkoittaa yleensä, että syötä tänne.
päästä alkuun sillä, että tulee vaan seuraa harjoitusmuotoille. Meilläkin on nettisivuilla harjoitusajat, että tervetuloa vaan tänne altaalle ja meiltä saa ensimmäiseksi kerroiksi varusteita lainaa. Tarvii olla mikään ihmemies tai nainen, jotka voi harrastaa tätä, vaan normaali terveysmies. Räpylät, maski ja snorkkeli. Tässä on räpylä ja maski pitää olla ja sitten snorkkeli. Että nää ei hirveitä maksaa, että tää on edullinen harrastus. Ja tää on maailman kovin laji.